Tervetuloa Blind Channelin Joel Hokka ja Niko Moilanen. Yeah, rock. Rock. Hei, Niko, esitteles meille nyt Joel ihan lyhyesti hyvät ja huonot puolet. Varsinkin ne huonot puolet. No siis tää on vaikea, koska ne on sama. Tai sama juttu. Joel on kun Joel innostuu jostakin asiasta, niin se on tosi impulsiivinen, jopa pakkomielteinen ja periksi antamaton. Ja se on tosi yksi isoista voimista, joka ajaa meidän bändiä eteenpäin, juuri tämä piirre Joelista, joka on kuitenkin aivan äärettömän vitun raskasta sitten, kun on hylätty joku juttu ja pitäisi mennä ikään kuin eteenpäin. Että se juttu hylättiin ja se meni tai se kiertue nyt peruuntui, että nyt pitää mennä eteenpäin ja suunnitella seuraavaa, joka sitten se on Joelille sitten vaikea päästää irti. Ja se saattaa välillä olla semmoista, että se sitten WhatsAppissa tulee vielä 3 viikkoa niin putkeen viestiä, että vittu saatana, tämmönen. Mutta tuohon kuulostaa ihan oululaiselta jääräpäisyyden. Mä tunnistan tuon hyvin. Joo. Mites toisinpäin? No siis mun mielestä hyvät puolet on silleen, että helvetin hyvä kirjoittaa biisejä ja niinku siis ihan ilmiömäinen biisin kirjoittaja. Ehkä huono puoli se, että jos juo viinaa, niin siitä tulee vähän semmonen oululainen ärripuri, snägäri. Siis suuttuu se. Ei uskalla mennä snägärille. Ei siis se on vaarallinen, jos se juo viinaa. Ei uskalla puhua mitään, ei mitään konflikteja. Siis sitä ei kyllä kannattaa pakko puolustella, siksi mä en juo viinaa. Niin, että se on onneksi jättänyt se pois. Mä oikeastaan muuta hirveästi keksin huonoa. Ehkä silleen, että sanotaan, että monesti saattaa aloittaa mietoja alkoholijuomien nauttimisen liian ajoissa keikkapäivänä, jolloin sille iskee väsy ennen keikkaa. Niin. Koska se johtuu vaan siitä, että tulee lasku. Pitäisi aloittaa, niin esimerkiksi mulla on tosi hyvä se, että tunti ennen keikkaa mä juon lasin viiniä, just ennen keikkaa mä juon toisen lasin viiniä. Niin. Ja sit mä en ole kännissä, vaan mä oon semmoisessa hyvässä rennossa mielen chen-tilassa valmiina. No minkälainen Joel on sitten kännissä, kun me tiedätte, te olette aika kovia bailaamaan. Jos sä oot aggressiivinen. Mä en ole aggressiivinen, sit on vuosia aikaa ja mä oon siis ihan tietoisesti lopettanut. Mä en ole tiukkoja ollenkaan, ne ei sovi mulle. Joel on sitten taas yleensä ihan lepponen. Joskus tulee tämmönen, meillä on sinne kutsuma nimi vouhotuskänni, että se sitten innostuu ja sitten se vouhottaa. Ja sitten se on vähintään Suomi, jos ei Euroopan isoin rock-tähti. Mutta sekin on ihan, siis se pitää nähdä, mutta se pitää nähdä niin se viihdearvo. Tiedätkö, että se on semmoinen, joka saattaa jotain ulkopuolista ärsyttää. Vittu mikä kusipää, vittu mitä kusipäitä tai tälleen. Mutta taas me ollaan tunnettu niin pitkään, me tiedetään, että silloin nyt tommonen hetki päällä. Niin sitten se on myös hyvin viihdyttävää. Niin ei saa koskaan olla missään kusipää eikä ilkeä muille. Siis silleen, mut saa piikitellä takaisin, jos joku piikittää sua. Ei justiinsa. Sekin on vähän tämmöistä oululaista. Se pitää olla semmoista pientä pohjalaista hullua. Nimenomaan. Hei, nyt tehdään tämmönen juttu, kuulkaa, että jatkakaa seuraavia virkkeitä. Ja molemmat jatkaa. Ja Niko aloittaa. Itkin koska katoin eilen semmoisen elokuvan, missä sen nimi oli A Street Cat Named Bob. Ja siinä semmoinen kissa pelasti semmoisen narkkarin elämän, että se löysi kadulta kissan ja sitten se rakastui siihen kissaan ja tämmönen. Ja itku tuli sitten eilen illalla. Itket sä helposti, kun sä katsot leffoja? En hirveän helposti. Niin. Siis mulla on Titanic, Moulin Rouge ja nyt A Street Cat Named Bob, jotka on tosi heikkoja kohtia mulla. Mitä Joel? No mä itkin siis viimeksi, tai sit mulla tuli vedet silmiin, kun mä näin Instagramissa semmonen konditorio-tyyppi oli tehnyt semmosen Blind Channel-kakun, siis muistoksi jollekin menehtyneelle nuorelle Blind Channel-fanille. Ja siis siinä oli meidän logo ja kaikki. Ja siis mä en tiedä taustoja, mitä on tapahtunut, mutta ilmeisesti joku oli menehtynyt. Ja siis mä vaan katsoin sitä kuvaa ja mä mietin, että siellä on joku nuori lapsi tai tyyppi ollut silleen meidän fani, kun meidän musaa ihan viimeiselle hetkelle asti, niin mä olin vaan mä katsoin sitä yöllä joskus 3 aikaa, mä olin vaan ihan silleen, että ei herra jumala. Että siis se pistää vähän asioita perspektiiviin. Siis se ihan siis täys stoppi tuli siinä kohtaa ja siis mä vaan mietin, että ei, se jotenkin muistutti kaikista tämmöistä inhimillisistä asioista ja tuli semmoinen vaikka tää on tämmöistä hauskaa hurvittelua tää meidän homma ja tämmöistä, että rokataan ja rollataan ja vedetään märkää ja nautitaan elämästä ja kaasutetaan täysin, niin tossa kohtaa tajusin, että ei herra jumala, että siis pysäytti. Että kyllä elämä on aika todella brutaali asia välillä, mutta se oli tosi hieno kakku ja se oli kyllä tehty viimeisen päälle ja kävin kommentoimassa meidän bändillä siihen kauniisti, että laitoin sydämiä ja oli silleen Joo. Seuraava virke. Tähän asti sen elämäni pahin paikka oli se kun. Hirveän vaikea. Tähän asti sen elämäni pahin paikka oli se kun. No itse asiassa tämän vuoden alku, tammikuun
tammikuun alussa, niin sitten kun näytti paperilla se, että mulla oli just tämä Sivari alkamassa ja sitten oli se UMK ja sitten me oltiin päätetty, että mehän se voitetaan ja sitten lähdetään viisuun ja ne kaikki oli siinä paperilla ja sitten se kalenteri näytti semmoiselta semmoiselta, että ei niinkö tuu jaksamaan. Silloin mä vein semmoisen mental breakdownin sitten kämpillä ja olin aivan, että en tuu selviään, mutta sitten jos pääsis nyt lähettämään sinne Nikolle, niin sanoisin, että tänä vuonna tapahtuu vielä vitusti enemmän kuin tuossa sun kalenterissa. That's nothing. That's nothing, stop crying, mutta samalla sanoisin, että tulee olemaan aika siistiäkin. Mitäs sä sanot? Tähän asti se elämäni pahin paikka oli se, kun... Kyllä se oli se, kun me mentiin sinne Rotterdamiin ja siis kun mä menin siihen omaan hotellihuoneeseen ja ennen ekan päivän treeniä mä olin siellä yöllä siellä hotellihuoneessa ja katoin itteeni peilistä ja mä olin nukkunut tunteja ja mä mietin, että ei vittu mä en halua olla täällä. Se oli ihan kauhea hetki. Mut sit seuraavana päivänä, kun oli nyt eka treenit ja pääsin areenalle niin tykittää niiden pyrojen kanssa, silloin oli jo yleisöä, niin sit miettii, että ei vittu, tää menee vittu hyvin. Mut siis se oli se edeltävä ilta, mä olin ihan paskana. Siis mä vedin sit tuplaunilääkkeitä, oli ihan koomassa, nukuin 2 tuntia, mutta siis siinä kohtaa oli näin lähellä, että nyt on äitiä ikävä. Mut sit onneksi jälleen kerran pohjalaisella hulluudella läpi harmaan kiven. Se oli iso pala siis mulle henkilökohtaisesti. Mä oon käynyt siis ennen sitä ja sen jälkeen ihan terapiassakin, että toi niinku pystytään handlään, koska se oli vaan niin iso setti kaiken kaikkiaan. Kyllä. Uskon, että voisin rakastua tällaiseen henkilöön, joka... Uskon, että voisin rakastua tällaiseen henkilöön, joka... Tämä on tietenkin aika helppoa, mutta siis semmoinen, joka näkee minut sellaisena, kun on, näkee ne hyvät ja sitten ne huonot puolet ja kestää ikään kuin sitä, että mussakin on. Tiedän, että minussa on poikaystävänä paljon kestettävää välillä. Niin mä saatan paeta omiin maailmoihin. Mä katoan omaan maailmaan, on se sitten biisi tai joku muu ihan luova juttu, minkä mä oon keksinyt. Ja näin en ole helpoin, mutta semmonen, joka näkee sen ja ehkä jopa arvostaa ja dikkaa siitä, niin semmoiseen. No mulla on siis, uskon, että voisi rakastua semmoiseen henkilöön, joka ymmärtää mut ihan täydellisesti. Toistaiseksi semmoista ei löytynyt, mutta ehkä jossain. Mutta siis joo, siis eihän ihmistä hakee vaan ymmärrystä ja hyväksyntää. Siksihän me soitetaan musaa ja tehdään, että me sitä tähän tää on kaikki. Eihän tässä ole mistään muusta kyse koko elämässä. Nimenomaan. Äidille ja isälle haluan sanoa tämän. Äidille ja isälle haluan sanoa, no ainakin ensimmäisenä on nyt, että kun mä menen Ouluun, niin mä sanon, että hyvää joulua ja se oli siinä. Ja sitten äidille ja isälle halusin sanoa kans, että kattokaa, mä tein sen. Että mun ja kaikkien meidän vanhemmat on hirveästi supportannut meitä tämän meidän hullun unelman eteen. Niin sitten olisi mahtavaa vielä, että sais niille joku päivä sanoa, että kaikki se niiden tuki. Niin ostaa Tesla. Niin, on niin, tiedätkö, että se oli worthia se niiden tuki ja sanoa, että niin, että kattokaa, että me oikeasti tehtiin se. Varmaan sitten niinku vähän samaan tyylistä, että niinku, kyllä se siitä, että vaikka silleen nekin on, mä oon ollut aika raskas kidi silleen niinku teininä, että mä oon ollut ihan todella, mutta etenkin tuon unelmankaan silleen, että ei oo oikein niinku koulunkäynti maistunut ja ne on kuitenkin akateemisia ja niinku silleen tosi niinku silleen korkealla niinku viroissaan ja tälleen, niin sitten ne on vähän kauhistellut tätä, mutta kyllä ne on tiennyt, että oon mä niin sinnikäs, meidän bändi on niin sinnikäs, että kyllä ne vaan menee. Ja siis ihan varmasti siis nytkin kun näki noin Emma-ehdokkuudet ja kaikki, niin kyllä ne on niinku silleen, niinku Fajakin on myöntänyt, että niinku, että joo, että kyllä se vissiin sitten kannatti kaiken tämän katumaastureiden lainaamisen jälkeen. Ja mehän paskottiinkin yksi auto. No ei paskottu, mutta silleen, että ei sen hirveän hyvässä kunnossa ollut sen hirveän rundaamisen jälkeen. Että kyllä se on joutunut kestämään ja niin on joutunut kyllä äitikin. Mutta niin, semmoista kanssa se on, että jos on lapsi ja sit sillä on vähän oudompi unelma, niin ei se helppoa ole. Hei, vuosi on kohta pulkassa. Mikä tässä vuodessa on ollut parasta ja paskinta? No parasta on varmaan ollut, että meidän vähän niin kuin unelmat alkoi käydä toteen ja pitkä työ tuotti tulosta, että me vihdoin vähän niin kuin me breikattiin. Siis, breikattiin, what up? Yes, you did. Ja sitten samalla niin me tehtiin kansainvälinen iso levytyssopimus ja hommat niin kuin meni tosi paljon eteenpäin. Sitten paskinta on varmasti ollut se, että me ei sitten kuitenkaan päästy ehkä ihan lunastaan kaikkea, mitä me oltaisiin haluttu. Meidän pitäisi tälläkin hetkellä, jos olisi up to us, niin me oltaisiin rundaamassa Eurooppaa, rundaamassa jenkkejä, tekemässä sitä tosi tärkeää, niin meidän uran kannalta tärkeää duunia
rajojen ulkopuolella ja me ei sitä päästä vielä tekemään. Ja se meinaa välillä se meinaa vähän syödä miestä välillä. No sama tilanne sinänsä kaikilla, ette ole ainoita. Juuri näin. Mitä haluat lisätä tähän? Ei oikeastaan mitään. Et siis ehdottomasti parasta oli se, että niinku meidän pitkä uurastus palkittiin ja tuli iso hitti ja tehtiin suomalaista pop-musahistoriaa ja musiikkivientihistoriaa ja niinku kaikin puolin siis oli niinku helvetin iso vuosi, mutta kyllähän toi siis syö sisältä. Niinku, että se ei vieläkään ole ohi. Että me silloin kelattiin vuosi. Sä puhut koronasta nyt. Joo, että niinku vuosi sitten kelattiin, että kyllä se niinku vuoden päästä voi olla, että päästään rundaan Eurooppaan. Ei vieläkään tammikuussa ei päästä. Et siis se vaan niinku turhauttaa ihan järjettömän paljon. Kyllä, kyllä. Kaikki jakaa ton fiiliksen. Mutta Niko, sä et maininnut sitä hyvänä asiana, että sä oot tänään vissi ollut viimeistä päivää Sivarissa. Joo, kyllä. Mulla loppuu Sivari. Siis Cheers. Cheers for sille. Otetaan tälle. Niin. Siis sekin vielä. Mä olin siis nuoriso-ohjaajana Lauttasaaren seurakunnalla Sivarina tämän vuoden. Oli tosi nastaa, mutta välillä tuntui, että on vähän liikaa niin päällä tänä vuonna kaikkea. Että oli vähän semmoista ja sitten toki siellä, kun sä oot siellä hommissa, niin siellä sä et voi olla rock-tähtenä. Siellä oot ikään kuin kasvattajan roolissa. Kyllä. Ja sitten taas se pitäisi switchaa ja yhtäkkiä mennä lavalle, jossa on tuhansia huutavia ihmisiä. Ja sitten olla taas semmoinen vähän, kaikki ne on minua, mutta pitää olla erillä itsevarma ja tämmönen ja olla välillä, että fuck you. Niin sitten se välillä tuntui kyllä, on mä pojille paljon avautunut, että vitsi, että raskasta, mutta ohi on. Ja nyt alkaa, mä ajatellaan ensi vuoden alussa 27, sitten lähtee rock and roll vuosi. Toivotaan näin. Hei, no miten sitten, tunnistiko ihmiset sut siellä? Saiko ne paskahalvauksen, kun ne tajusivat, että kuka täällä on nuoriso-ohjaajana? Kyllähän se lähti ihan jossain kohtaa. Se lähti tossa. Siis keväällä ei vielä mitään, kesäkin meni kivasti, mutta syksyllä sitten se jotenkin leviää tälleen vähän hitaasti tämmöiset ilmiöt. Mutta syksyllä piti vetää ikään kuin yhdestä paikasta sitten vekeen, että se meni sitten tämmöiseksi, että sinne alkoi tulla tämmöisiä pyhiinvaeltajia. Eli meidän faneja niin tulla tämmöisessä, se oli koulun tiloissa, ne tuli sinne koulun tiloihin, ne kuvas, se ei ollut turvallinen ympäristö, ei minulle, ei työkavereille, eikä varsinkaan niille lapsille. Ja sitten se aiheutti paljon niin tämmöistä. Tai no ihan sitten mua itseä ahisti se aivan hirveästi. Ja sitten mä näin jopa jossakin, niin olikohan se TikTokissa vai jossakin Jodelissa kaveri linkkasi, että watch out, kun mä luin, että siellä oli tämmöisiä kommentteja, että ketkä lähtee huomenna katsomaan Nikoa, kello tuo ja tuo tuonne koululle. Ja sitten mä olin silleen, että tuntuu niin kuin mä olisin joku eläin, mitä siellä käydään katsomassa ja kuvaamassa, kun mä oon seurakunnan liivit päällä siellä nuorten kanssa. Niin sitten siinä vaiheessa mä sitten menin sanomaan esimiin, että nyt pakko keksiä jotain, mutta keksittiin sitten muita juttuja. Niin mä olin suntiona, sytyttelin kynttilöitä ja keitin kahvia. Joo. Miten Joel, kun tulitte Euroviisussa kuudenneksi ja koko Suomi pomppi riemusta, niin miten tämä julkisuus on sitten teikäläistä kohdellut? Miten, ja yhdessä, kun te liikutte tuolla? Mä tiedän, että olette ainakin huoltoasemilla pakoillut. No se on ehkä pahinta. Ei siis oikeastaan siis tosi paljon tuo suosio niin rajoittuu tämmöisiin teini-ikäisiin ja nuoriin. Niin. Siis totta kai siis jatkuvasti, jos sä meet meikit naamassa hiukset auki tonne kävelee, niin kyllä henki tulee niin pysäyttää ottaan kuvia. Että ei se saa ihan sitä se on. Niin. Mutta siis niin kuin, ei se oikeastaan muuta, kun mun piti vaihtaa asuinpaikkaa. Mä asuin tosi niin vähän lähiömmässä aiemmin, niin mä huomasin, että niin lähijunalla kulkeminen etenkin öisin on ihan mahdotonta tai bussilla. Siis siellä tulee niin jengi tunnistaa ja tulee niin puhuu sulle ja se oli vähän häiritsevää. Sitten mä muutin tähän kantakaupunkialueelle ja nyt on ollut ihan sellainen chillimeininki. Saa olla rauhassa. Kyllä saa olla. Te sanoitte, että nuoret tytöt on teidän suuria faneja, niinkö? Niitä on tosi paljon. Tuntuu ainakin prosentuaalisesti, että se on sinne pahtanut se meidän musa. Se on joku sukupolvi. Mä sanoin, että se on joku sukupolvikokemus jopa niille. Joo. Niin kuin koko Miten se ilmenee sitten? Miten, tuleeko teille treffipyyntöjä, faniposteja? Miten nämä nuoret fanit käyttäytyy? No siis meillä oli nyt keikka Sillä Euroopalla tuossa viime viikonloppuna. Siellä oli varmaan 2000 ihmistä. Ja siis siellä jotenkin kulminoitu se. Käytävillä liikkuu koko ajan ja etsii niin meitä ja juoksee ja kirkkuu perässä. Ja niitä on ihan helvetistä. Ja siis se on tosi hienoa. Mun mielestä on hienoa olla suosittu. Mutta se on vaan jännä nähdä, että se on noin niin iso toi ilmiö. Joo. Siellä se niin kuin Dingo-aikoinaan. Tai Him, muistatteko? Joo, vähän samanlaista meininkiä. Että voisi sanoa, että jonkinlainen hysteria tuossa on ollut. Ja siis mun mielestä se on hienoa, että niinku, ehkä se kertoo sitten, että tommoselle bändille tai asialle on ollut tilaus. Aika iso tilaus Suomessa ja tonikäiselle nuorelle. Meitä on paljon Dingoa itse asiassa verrattu ja mehän ei Dingoa muisteta. Me ei itse muisteta Dingoa, mutta sillä tämä vastaavasti tämmöistä niinku hysteeristä siellä pyörtyillään yleisössä. Tai sitten aivan, että menee niinku ja hyperventiloidaan ja itketään, niin että semmoista ei ole ollut. Mulla on siihen vähän ehkä semmoinen, niinku, mä oon miettinyt se teoria, että se saattaa liittyä siihen, että meitä on monta. Että siihen tuli vahingossa tämmöinen poikabändi-efekti, mikä ei todellakaan, siis mä haluan sanoa, se ei todellakaan ollut meidän suunnitelma tai tarkoitus, vaan mutta se jotenkin vahingossa sitten
siitä tuli semmoinen poikabändi-ilmiö, joka sehän ei meitä haittaa yhtään. Joo. Se on ihan toiminut ja ollut kannattavaa tälle meidän musiikkiharrastukselle. Kyllä. Mä ymmärrän, että olette myös Venäjällä tosi suosittuja. Onko näin? Joo, siellä me ollaan nyt myyty Moskovaan ja yli 1000 lippua tuolla meidän syyskuun headline-keikalla. Että siis siellä on tosi paljon faneja ja sit niinku ylipäätään kuuntelijoita ja Instagramissa on helvetisti. Mä muistan, että me oltiin kuva Tallinnassa musavideo. Mä päivitin venäjänkielisen captionin, että mitä kuuluu Tallinna venäjäksi. Niin siis se räjähti ihan käsin, mutta tuli varmaan 3000 kommenttia siihen niin venäjäksi. Niin. Mikähän tilaus sieltä on sitten? Niin, mä en oikein tiedä. Siis mä uskon, että se liittyy paljon siihen, että suomalaiset bändit on ollut aiemminkin Venäjällä tosi suosittuja. Me ollaan kuitenkin sitten ulkomaalaisia ikään kuin siellä. Siinä on vähän semmoista, se on eksoottista jotenkin silleen, että meitä ei ehkä näe siellä kaduilla ihan niin paljon kuin näkee vaikka Suomessa. Ja se on kyllä venäläisistä faneista vielä, että siis se mikä on hurjaa on se, että ne löytää kaiken. Joo. Ne jotenkin kaivaa semmoiset, että mä oon tehnyt jonkun 13-vuotiaana jonkun musiikkivideon mun biisiin, joka ehkä vähän on omasta mielestä vähän olojo. Niin sitten se yhtäkkiä näkyy, se jossakin TikTokissa tulee vastaan. Sitten mä että ei, että mä oon poistanut sen 10 vuotta sitten ja sitten se löytyy ja sitten se on silleen, ne löytää niinku kaiken. Se on ollut kuumottavaa välillä. Mutta toisaalta niin kuin sanoin, että ei me voi olla, siis totta kai se on siistiä olla suosittu. Ei siitä pääse mihinkään. Kyllä. Hei, no te olette puhunut julkisuudessa, että te elätte rockielämää ja siihen kuuluu bailaus We Ain't No Saints. Niin onko teillä mitään tämmöistä niin kuin vastuunkantoa siitä, että minkälaisia esikuvia te sitten olette? No me ollaan Älä vittu lähde tohon oikeesti. Siis toi koko We Ain't No Saints oli vastaus siihen, että kun meille jotkut niinku muut sit soitteli, että miten te voitte niinku jossain niinku televisiossa juoda bissejä ja kiroilla. Mä oltiin, että siis sähän oot vastuussa sun lapsesta. Jos sanot sen kuunnella meidän musaa ja seuraa meitä, niin you do you. Ja kaikki on vastuussa itsestään. Niin kuin sanoin äsken, että teinisuosio ei ollut meidän suunnitelma. Se tuli vahingossa. Niin yhtäkkiä jos meistä tulee, me saavutetaan vahingossa tämmönen teinisuosio. Sitten yhtäkkiä meidän pitäisi muokata, mitä me ollaan tehty 8 vuotta ja olla jotain roolimalleja tai tämmöisiä esikuvia. Että pointti on silleen, me ollaan mun mielestä me ollaan niinku kuka tahansa ihminen siinä, että meistä varmasti löytyy puolia, niin kuin käytiin hyvät ja huonot puolet läpi. Puolia, mitä ihailla, mitä pitää esikuvana. Meistä myös löytyy semmoisia puolia, että älkää vittu tehkö perässä. Tai että me niin kaikista ihmisistä löytyy. Kyllä. Ja sitten me vähän niin kuin välillä se alkoi vituttaa, että meitä niin jotenkin velvoitettiin jopa siihen, että meidän nyt pitäisi olla. Niin pointti oli silleen, että we are no fucking saints. Ei ne maksa meidän palkkaa, ei meidän tarvitse tehdä mitään. Tai siis silleen, kyllähän ne fanit maksaa, mutta niiden vanhemmatkin tavallaan maksaa sen ostaa nyt skidille keikkalipun tai paine, mutta silti me ei olla niille mitään velkaa, koska me ollaan se mitä me ollaan, ottakaa tai jättäkää. Meidän duuni on tehdä musaa, vetää keikkoja ja he käy välillä sensuroinnut tuossa Päivärinässä vähän puhumassa juttuja. Hei, rahasta puheen ollen, jos ajatellaan, että Euroviisussa 6. sija, siitä ei vielä raha sinänsä tuu. Darkside-biisi Spotifyssa, se on ollut tämän vuoden Suomen kuunnelluin 12 miljoonaa about. Ja sitten kun katsoo tuolla kansainvälistä maailman Spotifyta, niin yli 34 miljoonaa. Niin ei kun 46 miljoonaa. Onko tällä hetkellä 46? Käsittämätön luku. Miten se näkyy teidän kukkarossa? Ei mitenkään. Ei se munkaan näy. Kenen se näkyy? Se näkyy meidän levyyhtiön pomo. Koska musiikkibisnes tulee. Mä voin kertoa, miten tämä toimii. Eli kun artisti tekee levytyssopimuksia, se on se koko kakku, mikä kun sit biisistä tulee sisään. Se on varmaan Darksidein kohdalla voidaan puhua jo 100 000 eurosta, mitä siitä tulee sisään kokonaisuudessaan. Kyllä, koska jos se laskukaava mä suurin piirtein tiedän sen, niin tuleehan siitä. Niin siis yleensä se prossa, mitä artistit saa niinku rojalteja, niin se on ehkä sanotaan, että 1/3 maksimissa, mitä ne saa. Ja siinä kohtaa se tilitys tulee meille, niin eihän se tule meidän tileille, vaan se tulee meidän firmalle. Eli meidän yritys Blood Bros Oy, joka pyörittää koko orkesteria tai sirkuksen ja kaiken. Ja siinä kohtaa, kun se tulee meidän firmalle, me voidaan valita, maksataanko se meille palkkana vai ei. Ja tässä kohtaa, kun miettii, että meidän pitäisi mennä Jenkkeihin ja Eurooppaan rundaa, bussit maksaa 10 000 euroa ja meidän pitäisi ostaa sinne kaikkea niin mahdollisesti palkkaa crewmessiin, niin on päivän selvää, että me investoidaan se sisään meidän seuraaviin valuutussuunnitelmiin. Mutta paljon te olette tienannut tänä vuonna? No siis ainakin se Darkside, me ei ole siis... Yleensä, kaikki keikat, mä oon Blind Channelille tienannut ehkä silleen, mehän ei ole keikostakaan otettu euroakaan vielä sisään. Että mä oon varmaan ehkä sanotaan, että Blind Channelille tienannut joku vajaa parikymppiä ehkä. Siis 20 euroa. Joo. 20 euroa. Mulla oli siviilipalveluksessa päiväraha 5 euroa. Niin.
päivässä. No, paljonko firmaan on tullut rahaa? Paljon on liikevaihto? Siellä on ihan hyvä Niin. maisema. En muista nyt liikevaihtoa, mutta yhtiö menestyy ja yhtiö voi hyvin. Mutta ei siinä ole mitään hävettävää, sehän on mahtavaa. Ei siis se on mahtavaa, mutta siis just se, että ei me ostella mitään Tesloja tuolla. Ja vaan voitaisiin sekin tehdä, mutta sitten maailmanvalloitus stoppaisi kuin seinään. Me ollaan puhuttu poikien kanssa, että voi vitsikö veettäisi tätä niin Suomeen vaan rundattaisi, niin me oikeasti voitaisiin nostaa ihan kivasti palkkaa. Mutta ei, meidän katse on ulkomailla ja sitten meillä ei ole bändissä raha-ahnetta porukkaa. Meidän tarkoitus on tehdä mieluummin kuin tehdä miljoonia, niin mieluummin me tehdään näyttävä kansainvälinen musiikkiura. Kyllä se on ollut alusta asti se pointti. Ja te olette sanonut, että Joel, mä muistan jo haastattelussa, olet sanonut, että teidän tavoite on olla maailman suurin rockbändi. Kyllä se on, siis tällä hetkellä siis ehkä niin sanotaan, että mikä on niin realistinen, mitä voi tapahtua, on niin isoin suomalainen kansainvälinen rockbändi. Koska tällä hetkellä se rimalla siellä Himiin Jenkki-kultalevyssä ja ne oli törkeä iso bändi silloin back in day. Nightwishkin on vetänyt tosi hyviä Himit ja siis Bodomit ja Rasmukset, mutta niinku toki maailman suurin. Sehän on ihan pakko, sun on pakko ampua ihan helvetin korkealle, jos sä haluat päästä edes niinku sille ton lasin tasolle, mutta silleen niinku joo, miksi ei? Siis ehdottomasti ja siis kaikki mitä me voidaan sen eteen tehdä, niin me tehdään, koska niinku ei mulla ole mitään muuta. Mulla on sama juttu. Mulla on ihan sama onko mun tilillä 10 000 vai 100 000 euroa vai miljoona. Sillä ei niinku mitään väliä, vaan silloin väliä, että mä pääsen oikeasti Suomesta helvettiin soittamaan keikkoja mahdollisimman äkkiä. Ja oishan se nyt siisti lukea jostain musakirjasta sitten joskus tulevaisuudessa, että Blind Channel on suurin yhtiö, mitä Suomesta on koskaan tullut. Se on semmoinen niin jopa ehkä realistinen, että toki tiedetään, me ihaillaan näitä just Himiä vastaavia, jotka on tehnyt sen ja sitten niillä on paljon enemmän kilsoja alla kuin meillä, että se on nyt niistä kilsoista kiinni. Nyt pakko grindaa, niin kuin me aina sanotaan, pakko painaa hommia, mutta se on kyllä, siinä on meillä sitä elämäntyötä enemmän kuin siinä, että ostaisi jonkun kalujatkeen urheiluauton tai tämmöisen. Hei, mikä merkitys on Oululla? Te olette Oulusta. Siis se on semmoista, mun mielestä Oulu on semmoista pohjalaista hulluutta, mitä meissä on. Mehän ollaan siis ihan hävyttömiä. Siis me ollaan niinku semmoinen, mä muistan muuten siellä laivalla, meillä oli 4 turvamiestä siellä koko ajan meidän ympärillä. Ja ne oli silloin aamulla, kun ne vei meidät sinne autokannelle ja sanoi, että ootte sitten koskaan hiljaa. Mä olin silleen, että ei tätä koko ajan ihan jatkuvaa tällaista. Ja se levottomuus ja just se pohjalainen hulluus, niin se on jotenkin, se on auttanut meitä paljon niin näissä myös tämmöisissä, tai musta me ollaan hauskoja haastateltavia tai sitten muutenkin tuolla kun esiinnytään, niin sitten Suomen sisällä se luo semmoista tiettyä eksotiikkaa. Ja myös niin ulkomailla, että kun nehän luulee, että siellä on pingviinit ja jääkarhut taistelee keskenään Oulussa, niin sitten se on semmoista, eikö ne luule, että me oikeasti ratsastetaan jollakin susilla sieltä silleen meillä on bändi, fuck yeah. Niin. Hei, mä kiitän puolestani teitä. Kiitos. Toivotan teille ihan mahtavaa joulua ja loistavaa ensi vuotta. Ja kyllä tää korona selätetään. Ja kaikkea hyvää. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitoksia. Se oli siinä 2021. Moro. Nyt lähdetään lomalle. Vuoden eka loma. No niin. Thank you. Thank you. Jotain kuvia tähän. Eiköhän se ollut tossa.